Mä sanon tän illan voittajastakin voittajan, hänen karisma, lavapersona ja sellainen temperamenttisuus. Oliko päätös yksimielinen vai vaatiko tiukkoja keskusteluja? Ei ollut yksimielinen, siellä käytiin tiukkoja keskusteluja ja loppujen lopuksi me koottiin kaikkien tuomarien äänet yhteen ja tällä tavalla me saatiin voittaja selville. Miss World Finland 2026 voittaja Kiia Huutoniemi, miltä nyt tuntuu? Musta tuntuu ihan uskomattoman hyvältä, että oma työ on tuottanut oikeasti tulosta ja sen näkee tällä tavalla. Mikä on auttanut sua tähän pisteeseen? Kova harjoittelu, tehkää paljon töitä teidän unelmien eteen. Mihin sä aiot tämän seuraavan vuoden aikana vaikuttaa tämän voiton myötä? Mä haluan ehdottomasti mun hyväntekeväisyysprojektien siirtymään kansainväliselle tasolle, joten se tulee olemaan mun main focus. Mikä oli se fiilis siinä kohtaa, kun kuulit sun nimen, että oot voittanut tämän ensimmäisen perintöprinsessan tittelin? Se oli sanoin kuvailematon, ei sitä pysty kuvailemaan mitenkään. Se jännitys, kun se siinä laukee ja tulee niinku semmoinen helpotus valtaa koko kropan. Mulla on tässä haastattelussa toinen perintöprinsessa Jenna Snellman. Miltä nyt tuntuu? Vähän väsyttää, on ollut pitkä päivä, mutta hyvältä tuntuu. Meillä on ihana tiimi, niin voitto meni kyllä oikealle tytölle. Mikä oli sun päällimmäinen tunne, kun kuulit, että oot voittanut toisen perintöprinsessan tittelin? Tosi hyvä tunne oli. Helpottunut siitä, että finaali oli loppumassa. Onko sulla jotain vinkkejä, mitä haluat antaa ihmisille, jotka miettii, että lähteekö tällaiseen kilpailuun mukaan? Älä epäröi ittees. Oot sä sitten pituuden kanssa, ulkonäön kanssa, sun persoonan kanssa, ihan minkä tahansa kanssa epävarma, niin älä ala epäröimään ittees siitä. Tee siitä sun vahvuus.